Siinä punaisella peltiratsulla ajelee kylän monitoimimies Aki Mikkola. Ja miksei ajelisi, kylän raitilla kelpaa ajella. Lehtimies Aro taasen kuljettaa omenoita metsän reunaan, kuinkas muutenkaan. Pikkupoikana lähdettiin isän mukaan, kun isä oli kova metsämies. Ja sitten kun ikää tuli niin itselle riittävästi, niin heti tietysti metsästyskorttia. Ensin lintuja ja sukeja ja kettuja. Sitten myöhemmin armeijan jälkeen tuli peurat ja hirvet mukaan. Ja se on nyt jatkunut jo yli 20 vuotta pitkälti. No mä toin äsken peuroille vähän ruokaa tänne ruokintapaikalle. Omenoita tällä lailla, kun on alkusyksy, niin peurat tykkää syödä niitä. Tää on riistakamera. Tää on tosi hyvä laite tarkkailla, että mitä siinä ruokintapaikalla käy. Että näkee ne peurat, mitä siinä käy ja pystyy jo vähän niin kuin sitä verotusta suunnittelemaan. Että saattaa siihen joskus tulla ilveskin, niinkin on käynyt ja kerran susia. On jälleen torstai. Torstai tarkoittaa punkalaitumella sitä, että silloin kokoonnutaan Punkalaitumen torille. Torstai on toripäivä. Silloin kuuluu tavata tuttuja torilla, rupatella mukavia ja ottaa vaikka kupponen kahvia. Tänä iltana sä oot paikalla. Oo. Mutta se huominen on sitten pelattava muuta. No, huomenna ei kertaa. Oo. Katoppas nyt, kuka tännekin tietää soittaa. Aki Mikkola. Teatterilippuja on vielä, joo. Ja kaksi lippua. Joo. Joo. Tervetuloa. Kiitoksia. Hei hei. Teatterilippuja. Punkalaitumella on myös mainio golfkenttä. Ai että, kyllä siellä kelpaa palloa hutkia oikein olan takaa. Golfia ollaan pelattu jo jokunen aika, että varmaan joskus 14-vuotiaana aloittanut tää eka kerran. Mulla vähän myöhemmin. Tää on 3. kesä, mitä mä pelaan. Ja viime vuonna kävin vasta Green Card-kurssi suorittamassa. Joo. Nuori laji mulla. Tämähän on hyvä sillain tää kenttä, täällä ei välttämättä tarvista korttia. Voi tulla oikeastaan ketä vaan voi tulla. Kyllä. Harjoittelee. Siis mitä? Siis kuka vaan voi tulla harjoittelemaan? Tää on ehkä Suomen edullisin golfkenttä ja kävijöitä käy semmoinen 2500 vuodessa. Se ei ole paljon, mutta eipä tää kenttä isokaan ole, että 36 kerralla mahtuu pelaa. Kilpailuja pidetään parikymmentä vuodessa ja ne on kaikille vapaita. Järjestänsä jo. Siis tämähän on ihan loistava kuntoilumuoto. Kävelyä tulee. Niin, ihan huomaamatta tulee käveltyä. Ja normaalisti jos miettii, että tästä tulee kumminkin nyt aika pitkä lenkki, jos 18 reikää kiertää. Välttämättä ei ehkä... Ei lähtisi kävelemään. Niin, ei lähtisi varmaan tonne ihan tyhjää kävelemään. Tässä nyt sitten tulee vähän muutakin ja varsinkin hyvällä porukalla, niin pieni kilpailu aina paikallaan. Kahvi täytyy ostaa itse. Joo. Ei ole rahaa kumminkaan. Kato. Äiti antanut 2 euroa sulle aamulla. Äiti, kenen nää on? Ja kiitos. Herra kokko toi pulla. Se on niin paljon mua pettänyt kalakaupoissa, että ei ole mikään ihme, että se Ota takaisin, ota toi. Joo. Verenimiöiden pöytä oikein.
Kiitos kannustuksen. Joo, mutta sä oot herännyt kyllä nyt, noussut takapuoli edellä sängystä. Lähetin eilen Raumalle Lukolle terveisiä, kun huippupuolustaja Rantasen Anssille, kun isänsä meni sinne kattoon. Niin. Mutta joku on kuule vienyt mun Lukon lakkini. Lippalakki. Punkalaitumen Sanomiin, kun on nyt ilmoitus. Hollanti on toinen fanini ja Brasilia toinen Niin. jalkapallissa. Niin. Mutta Lukko ei voita meistä kukaan. Ollaan Akin kanssa vannoutuneet ja toivon pojat, että tekin liitytte seuraan. Niin, tulette järkiin. Mä kannatan aina sitä, mikä on voitolla. No täällä metsästetään valkohäntäpeuroja. Se on niin kuin sellainen tärkein riistalaji, koska se on tänne levittäytynyt. Ja sen kanta on niin runsas, että esimerkiksi viime syksynä niitä kaadettiin koko Punkalaitumen alueelta yli 1000 yksilöä. Hirvi on toinen sellainen suurriista eläin, jota metsästetään. Ja sitten näet kaikki pienperot ja muut. Mettäkanalintukannat täällä on melko alhaiset, se ne ei kestä oikeastaan metsästystä tällä hetkellä. Me ollaan tähän jääty koukkuun aika pahasti. Että heti vaan kun eka kerta tuli käytyä, niin kyllä se siinä oli. Että heti pääsi jyvälle vähän siihen, että mikä tässä on juoni, ettei tää ole ihan niin helppoa, miltä se telkkaris näyttää. Ja vaikeinta golfissa on varmaan se ajatusten kerääminen, että sä pystyt tosiaan pitämään itsesi niinku jollakin tavalla rauhallisena, että epäonnistumiset ei saa vaikuttaa eikä. Niin, kai se on se kokonaisuus, se on niin haasteellista. Sitä ei vaan voi tehdä sillä vasemmalla kädellä. Että siihen pitää keskittyä. Ja niin ylpeänä Punkalaitumen kivinen niittäjä monumentti seisoo torilla vuodesta toiseen, kertoen omaa tarinansa menneestä. Vuodesta 1992 on vatsas järkähtämättömänä teroittanut viikatettaan. Hetkinen, kelataanpas taaksepäin. Aki Mikkola, voitko kertoa, mitä tämä on? Joo, kato. Todellinen kuin älynväläys jollain veikolla. Tää on joku viesti nyt varmaan. Tarkoittaako, että onko tämä nyt viesti se, että pitäisi kaikkien nyt sitten käyttää niin kuin välineitä, ettei vaan Punkalailla vai kukaan lisää. Täällähän nyt on hetkinen, kuinka monta lasta täällä on syntynyt tänä vuonna? Se on niin kuin älyttömän pieni määrä. No se kyllä varmaan 2 käden sormiin sopii. Niin, ja sitten kuolleet on 50. No melkein. Tarkoittaako tämä nyt sitten, että niin kuin loputkin pistää miekkansa tuppeen, että sitten pitäisikö tuo nyt niin kuin poistaa tuolta kuitenkin? Kyllä. Kukas täällä on torivalvoja? Hyvä kysymys. Limppu. No niin, nyt sitten soitetaan limpulle, että täällä olisi pikku keikka. Eli kortonkin poisto vikahteesta. Moro, Mikkola torilta. Täällä olisi torivalvojalle tämmönen keikka. Ei, kun tuossa on niittäjä patsaassa on vähän ylimääräistä tavaraa. Tuutko sä kattoo? Ota vaikka tikkaat mukaan tai pitäisi päästä kiipeen tonne patsaalle. No siellä on kortonkin tuossa vikahteessa nyt semmonen murhettaa. Joo, on. No eiköhän se sieltä tule. Tuleeko limppu? Joo, eiköhän se sieltä tule. Niin Aki yhteistyössä torivalvoja Limpun kanssa sai homman kunnialla hoidettua ja viikatteen teroitus voi jatkua ilman sinne kuulumatonta suojaa. Ja tässä pieni tietoisku punkalaitummelaisille ja miksei muillekin kansalaisille. Tuon suojan jota kondoomiksi kutsutaan, kuuluisi todellisuudessa asettaa. Kerrotaanpa mitä meillä on kasassa. Kesäteatteri elää vireänä Punkalaitumella. Nyt näemme katkelman teatterin harjoituksista. Näytelmän ohjaaja ja käsikirjoittaja Aki puuttuu tarkkaavaisena ohjaajana välittömästi ilmenneeseen epäkohtaan. Mutta missä olivat alushousut, jotka Aki hukkasit näytelmän ensi-illan karonkassa? Alushousut oli ihan oikeassa paikassa kuivumassa ja sukat ihan siinä vieressä nätisti tyylikkäästi laskostettu, kuten pitääkin. Kiinnostaa milloin se on täysin valmis.
Heti, kun toi fucking puulet. Täällä käynnistyi 3 vuotta sitten, yli 3 vuotta sitten, tämmöinen Huittisten kansalaisopiston piiri, kun no se oli Kulttuurikoplan nimellä. Meidän valpas kirjastotoimen johtajamme Jokisen Raimo soitti minulle. Ja soittaa varmaan muuten nytkin. Tämä on nyt se haitaristi, jota mä tuossa äsken tavoittelin. Meitä puuttuu tänä iltana nyt haitaristi tosta. Mikkola, katos varmistaisin, että ehdikö sä tulla pikkasen ennen, niin katsoisit sen Iidan kanssa sen läpi sen biisin, kun sitä jännittää, kun nyt on eri haitaristi. Okei, mulla on tässä yksi haastattelu kesken, mutta nähdään illalla. Okei, kiva. Moro! Mihin me jäimmekään? Biologinen kello tikittää. Niin. Onko sun kellosi jäänyt valla vetämättä? Anteeksi, kuinka? Taito Hassan olla tuhki. Se on hyvä se kynsi-juttu, kun sä katselet, niin että taitaa Hassan olla, että se on ihan hyvä. Ota uudestaan siitä vielä. Anteeksi, kuinka? Joo, no sitten Raimo sai houkuteltua mut siihen piiriin. Ja sitten oikeastaan se keskustelu lähti niin kuin kasvamaan semmoisesta aiheesta. Me huomattiin, että kaikki siinä porukassa, paitsi yksi paluumuuttaja, oli niin sanottuja MP-teitä, jotka Punkalaitumella on, eli muualta päin tulleita. Ja sitten mehän ruvettiin niin kuin haukkua ja siinä haettiin kaikki Punkalaitumen huonot puolet ja miten tänne ihminen sitten yleensä on voinut asettua. Ja siinä jotenkin se keskustelu sitten eteni siihen vaiheeseen, että mä kyseenalaistin, taikka kysyin, että miksi Punkalaitumella ei ole minkäänlaista teatteria. Ja kukaan ei tiennyt sille mitään vastausta, kunnes joku sitten totesi, että no kun ei täällä varmaan kukaan on vaan niin kuin nyt ryhtynyt siihen, eli pitää olla joku, joka ryhtyy siihen. Onko hän ammattitaitoinen? Joo, on ollut 2 vuotta töissä Tampereella. Ja haluaisi tulla Punkalaitumelle. Jotenkin se nyt sitten kääntyi mulle se käsikirjoittaminen. Mä rupesin kirjoittamaan näytelmää sitten ihan omasta päästäni, joka tietysti tuntuu tässä nyt mahdottomalta, mutta Ämmä ei kehtaa, että on antanut sille He ovat. Okei. Ota siitä vielä. Tarkoitat siis, että Hillevi on... Tarkoitat siis, että Hillevi on... Selvätin runoreino on pannut ton paksuksi. Siinä tähtitoimittaja Aro jännittää, josko peura tulisi omenaa syömään. Jännitys on hyvin pieni osa, että jännittävä hetki on siinä vähän ennen sitä riistalaukauksen ampumista, että kyllä se on tällainen kokonaisvaltaisempi harrastus, joka ainakin meikäläiselle antaa paljon sitä lisää henkistä hyvinvointia ja tuo sosiaalisia kontakteja. Ja jos ajatellaan tätä muuta niin kuin yhteiskunnallista merkitystä, niin varsinkin tämän valkohäntäpeuran osalta, niin kyse on ihan sen kannan hoitamisesta, kurissa pitämisestä, että jos ei sitä pidettäisiin kurissa, niin sehän kyllä sikiäisi tosi nopeasti todelliseksi maanvaivaksi. Varusteet on itse asiassa, jos vertaa mihin tahansa harrastukseen, niin kyllä ne aina omansa maksaa tietysti, mutta ei ne mitään perusvehkeillä pystyy pelaamaan ihan siinä, missä huippuvehkeilläkin. Että jos taito on niin hanskassa, että ei tää laji ole sellainen, että sä menet kaupassa ostaa parhaat vehkeet ja osaat sen jälkeen pelata, että ei sit tuu mitään. Että totta kai sit kun taidot on kehittyy, niin pystyy niistä mailoista ottaa enemmän irti. Et huokeasti pääsee alkuun ja tosiaan vuokratakin voi sitten noilta klubitaloilta. Joo. Ovi lähti matalaan. Kyllä mä koen, että täällä harrastusaktiivisuus on aika korkea. Jos ajatellaan tätäkin kesää esimerkiksi, niin on uutena harrastuksena tullut tämmöinen frisbee-golfi. Ja viime kesänä tuli beach volley ja niin poispäin. Niin ehkä siinä tämän toiminnan kehittely on mun rooli ja tykkään siitä. Ja sitten jos kunnan rahat ovat vähäiset, niin silloin mä yritän hankkia rahoitusta sitten yksityiseltä puolelta ja yhdistysten kanssa yhteistoiminnassa. Puitteiden luominen on kunnan tehtävää ja noin mun mielestä siinä kunta on suht koht hyvin selvinnyt. Mulle käy kaikki vahingossa, paitsi lapset on ihan harkittuja, mitä mä teen.
Mutta siis kaikki muu on tämmöistä pientä vahinkoa mun elämässä. Mä oon pitkään ollut Huittisten teatterikerhossa. Mä kävin Huittisissa töissä ja sitä kautta siellä tosi paljon ystäviä. Ja ensimmäinen rooli siellä oli joskus 90-luvun alussa. Siellä esitettiin tämmöistä näytelmää paikallisesta legendasta lääkäristä Arajärvestä. Mun työkaverini oli siinä mukana. Ja sitten hän tuli yksi aamu töihin ja sanoi, että kuule, hän on nyt niin kuin kerta kaikkiaan liemessä. Että hän ei voi mitenkään mennä nyt, oliko se 2 näytöstä. Että hänen on töittensä puolesta oltava Helsingissä. Hän puhui sitä mulle, mä sitten, sä nyt niin kuin ajattelet ja luulet, että minä menen sitten Tuuraaseen sinne. Sä oot, siinä saa suudella. Mä sitten, ei paha. No niin, aloitetaan sitten. Onks mun pakko kuunnella taas tätä skeidaa? Otapas nyt, Kristiina, oikea asenne käyttöön. Nyt on kysymys sinun työstäsi, joka ei vielä ole valmis. Ei se olisi ollut aikaa sitten valmis, ellei toi kumpi olisi keksinyt koko ajan jotain lisää. Olin rintamalta palannut mies, joka oli jostain hankkinut tippurin, tartutti sen tyttöystäväänsä ja sitten meni niin sinne lääkäriin. Se oli tämmöinen. Mitäs Tuomas sun tasoitus on nykyään? Se on varmaan 2 kieppeillä. Joo. Pyörii. Mulla on kanssa ollut tossa 20 varmaan. Ei oikein saanut hyvää harjoituskautta alle, niin vähän ei oikein laskenutkaan. Niin, ei. Turha mennä tuossa luvuissa. Tietää itse sen oman tasonsa. Näin. Se on viisa. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Vironkankaan kesäteatterin näytelmää Kompuutterit sohloo ja panjot soi. Meillä on täällä yksi semmoinen jännityksen paikka on koko ajan se, että meillä virta tulee aggregaatista, joka esimerkiksi eilen sammu kesken näytöksen. Ja tämmöisiä juttuja tietysti tulee komputuksia. Sen myötä sitten totta kai mä seurasin oikein, miten porukka reagoi, kun ne huomasi, että nyt tapahtui jotain. Ei, näytelmä jatkui ihan niin kuin. Ja minä voin luvata sinulle töitä firmassani niin paljon kuin jaksat tehdä. Kuinka sä tosissaan töitä mulle duunissa täältä? Minähän olen osoittautunut erittäin eteväksi stylaajaksi. Joo, mitähän me täällä Landella stylaillaan? Sikaloita vai? Tämä Puhtalainen nyt on niin ihana keskeltä, että täällähän töitä tunnin ajomatkan päässä yllin kyllin. No millähän mä täältä ihanan persnejen keskeltä kuljen sinne duuniin? Jo hommaan sinulle vaikka oman auton. Niin ja ensin tietysti ajokortti. Siis sä ihan tosissaan luulet mun jäävän tänne? Olenhan itsekin muuttamassa tänne. Sun on firmastadista. Minun ei ole mikään pakko asua sen takia siinä Kivikylässä. Siis oot sä saanut joku tällin päähäs? Vietettyäni nyt vuoden näissä maisemissa. En muuttaisi täältä enää mistään hinnasta. Paljon pystyisi elämästänsä ja harrastuksistansa pois antaa, mutta en tästä kyllä kovin helpolla olisi luopumassa. Siihen on kasvanut kiinni, ei pelkästään metsästykseen, mutta koko tähän luontoon, mikä tässä onneksi on itselläsi tosi lähellä ja mahdollistaa se harrastuksen työpäivän jälkeen ja sillä ilman mitään suurempia ongelmia niin kauan kuin vaimon kanssa vaan säilyy sopu siitä, että tänään lähdetään ja huomenna pidetään vapaata tai toisinpäin. Muistatko silloin kun oltiin kerran, kun oltiin tuolla takalenkillä ja aurinko paistoi ja oli aika tyyni keli ja pitseri kädessä ja sitten osui suoraan lippuun. Mutta ei mennyt kuppiin. Ei mennyt kuppiin, mutta lippuun osui. Se on niinku melkein housutaan. Sitä ei vielä lasketa. Kyllä on siis monenlaista tekemistä punkalaitumella. On teatteria, on golfia, voi vaikka metsästää. Se on hyvin yleistä nykyään. Spermaluovutus. Ei tuu mitään. Mikä sua sitten vaivaa?
mitään vaivaa. Että kunnossa on pelit ja vehkeet. Pelaa. Hienoa. No, totta kai meillä on perinteisesti ensi-ilta karonkka, jossa syödään hyvin ja juodaan lasillinen kuohuvaa. Ja sitten toinen tämmöinen traditio on totta kai hautajaiset. Eli nyt haudataan koko trilogia, niin ne on aika vakavat varmaan ne hautajaiset. Siellä itketään yhdessä ja nauretaan. Teatteri, metsästys, golf ja tässä vain muutama esimerkki, mitä voi punkalaitumella tehdä. Annetaanpa sille oikein kunnon uploadit.